Pulsupete, kaljat hommaa pulsupete, tietenkin. A-kerho tietää ja sossu myös. Aamulla alkaa mutkius. Yhdestä näin kun ryppäillään, kummasti duunit unohtaa saa. Pulsupete, kiljut käymään. Pulsupete, tietenkin! Mikä päähine koristaa Suomen vaakunassa esiintyvää leijonaa? Kruunu, silinterihattu, pipo. Voi saatana, kaikki viinat on loppu. Hommassani lisää soppaa. En hommaa, sä oot juonut jo aivan tarpeeksi. Millä sä kuvittelet, että me maksetaan vuokra, kun sä kaadat kaikki sun työttömyyskorvauksessa? Sossu maksaa. Satana lutka hommaa sitä soppaa. Koht tulee noit vieraita. Anteeks, mitä? Siis ketä tänne on taas tulos? No saatana. Huoltomies Ilpo ja Putte peläsin. Voi saatanan saatana. Taas meni koko yö turhan takia valvomiseksi. Ei sun tarvit turha valvoa. Voidaanhan me näidäkin. Eihän sulla tossa kunnassa edes standaa. Ja mistä vitusta sä Eukko sen tiedät? Mulla on nytkin semmonen erektio päällä, kun kattelee sun pyllys, et housut eiku alta pois. Otas Jyri Bonanza. Pete perkele! Nyt alkoi bileet! Joo, oikeastaan on jo niinku alkanut paska homma, mut mä oon juonut kaikki mun viinat, eikä toi Eukko toi Annika hai lisää. Ilmeeni kaverilta jotain. Satana rotti vittuu siitä. Mitä sä Peter jaahut siellä? En mitään. Voi vittu pojat. Hei, toi biisi mikä tuo taustalla on aika perseestä jo. Joo, mä yhdyn kyllä mielipiteesi täysin. Pistää, onks te, tiedäks te niin tätä vitsippas kun Marilisa Kirvesniemi otti hartsaut suihin, mitä se sanois? No mitä se sanois? Tää maistuu ihan miedolta. Voi jumalaut sentäs. Kaverit sammus. Anni, mennäänkö me, you know? No, onks susta vielä siihen? Musta on aina siihen. Perse paljaks tahti on tämä. Ylös, alas, ylös, alas. Näin. Et varmaan uskalla paskanta tota autoa. Mitä helvettiä? No varmana uskallan. No, mennä sit. Paska toi vitu auto. Perkele. No niin. Mitäköhän omistajat tykkää?
Jumalauta, veteläis päästä kelkkaamaan. Tahtoo kans vähän toosaa.